Moi! Se on Jusu täällä taas. Täällä näin eeppisen videon parissa. Öö, öö tilaa mun kanava 5 kautta 5. Koska mulla on mun videoiden deskissä se mun hieno sähköpostiosoite. niinku semmonen business email. Öö, niin mä oletan, että jotkut spämmisähköpostipalvelut sähköpostipalvelut on löytänyt sen sieltä. Ja tota, mä saan hyvin hyvin, hyvin paljon spämmisähköposteja. Niin kuin hyvin, hyvin paljon. Ja nämä on todella mielenkiintoisia, joten mä päätin, että tänään me käydään niitä yhdessä läpi, koska ne on aika hassuja. Mä oon avannut näitä jo, ja mä huutistelin täällä itsekseni. Täällä ilmeisesti mun ystävä Eetu Haanpää, eli Bitcoin kaupankäyntiohjelmiston käyntiohjelmiston Toimitusohjaaja on sanonut, että Bitcoin-sijoitustelisi on vailla varmistusta. Mä en ole tehnyt mitään Bitcoin-tiliä. Öö, sinusta tulee automaattisesti Bitcoin-koodin uusin jäsen. Mitä se tarkoittaa? En tiedä. Hashtag jusu.joni to stop receiving these emails from us hit reply and let us know. Ja sitten tämmönen, tämmönen sähköposti. Mä luulen, että joku ei oo osannut tehdä mitä sen piti tehdä. Mutta joo. Näyttää tältä, tää on hyvä sähköposti. Hei Jusu Joni, congratulations, you are the weekly winner, number 86986. Mitä mä oon voittanut? Mä oon voittanut 4000 euroa. Nice. Mun tekis mieli, mun mieli uh, pistää Virtual Machine nopeasti pystyyn ja selvittää mitä nämä tekee, jos näitä avaa. Mä en millään jaksa ruveta setuppaa Windowsia uudestaan. Mä teen sen joku päivä, joku päivä. Uh, me käydään näitä spämmisähköpostien linkkejä läpi uh, virtual boxilla. Siitä tulee eeppinen video. Täällä on toinen tämmönen. To stop receiving these emails from us, reply and let us know. Mä oletan, että ne haluaa, että mä klikkaan tämmöstä linkkiä. Miksi tässä on, onko tässä niinku vaan ihmisten sähköposteja? Ö, älkää by the way, jos tässä näkyy jotain linkkejä, älkää menkö sinne missään nimessä. Mä, mä en oo vastuusta, jos te teette jotain tyhmää. Tää on vaan valkoinen, tämmönen, joo. Ö, support, ja siitä tulee, joo. Mikä? Mielenkiintoista. Hyvin mielenkiintoista. Miksi se on tommonen? Miksi siinä on vaan jotain sähköposteja? se näille kaikille osoitteille sähköpostin, jos mä klikkaan tuota. Oho! Jusu Joni on voittanut Prismasta 500 euron lahjakortin. Wow. ihan varmasti on voittanut 500 euroa. Pani. Mitä? Täälläkin mä oon voittanut 5 tonnia tällä kertaa. Slots Vegas. Mä oon aina ollut siinä uskossa, että öö, sun pitää pelata uhkapelejä ennen kuin sä voitat, mutta nää, nää on, hyvin. We have received a request from you to be removed from our adult list. Jessica laittaa mulle sähköpostia. Se on kans tämmönen. Tämmönen sähköposti. Että mut pitäisi poistaa joltain aikuisten listalta. Mielenkiintoista. Hyvin mielenkiintoista. Tää ei näytä koodilta. Mikä tää on? Personal loans. Pay for a vehicle, vehicle repair. Home improvement expenses or even a vacation. Are credit types accepted? Online applications are quick, secure and hassle free. Miksi tässä on aina tämmönen iso kolo täällä alhaalla? Miksi toi näyttää tuo teksti tolta? Joo. Täältä saisi täält sais lainaa. Nice. Woo! Meet a desperate housewife now. Sydän silmä emoji, 18 emoji, sydän emoji. Hi Jusu Joni. Secret trick to finding chicks. Meet singles in your area. Cheating is just a click away. Alisa, watch out. Kysytäänkö me Alisalta MP? Alisa kasvattaa otsatukan pois. Vastaa. Vastaa. Mä lähetän Alisalle hassun meemin, että se vastaa nopeammin. Tää on Alisan vastaus. Mä vastaan sille, että Family Guy on BTS. Se on funny, koska Family Guy on funny show. Ja sit BTS on huono. Asiakastuki. Post Nord. Pakettisi on maktalla. On maktalla. Toimitus maksu ei maksettu toimitusvastamaksun jälkeen. Tämmöisistä mä oon kuullut. Tää on ilmeisesti aika moni menee tämmösiin. Tosin pitää olla aika tyhmä, että nää ei näe tätä selvää kirjoitusvirhettä. Ja lähettää New Yorkista viestiä. Vantaan Postnord. Nord. 11 000 puntaa. Winner. Check your new balance. Open immediately. Nice. Olemme lisänneet tilille siis 7800 euroa. Kirjaudu sisään omilla tiedoillasi, vain näin saat käyttöisi tilillä olevat varat. At first name, at last name, at email. Hyvä pojat, hyvin koodattu. Tää, tää toimii täydellisesti. Täällä on taas näitä Prisma-sähköposteja. Suspicious connection to at gmail.com No tää kyllä näyttää aika suspisiousolta. Et en mä tiedä, ei tää näytä ihan niin you received this email to inform you about important changes to your account and Google services you use. Hyvin koodattu. Hei, vahvista tukipyyntösi. Sent from OPM System Windows 10. Oho, emoji, pusue emoji. I am going to drive you wild between my legs tonight. Fire emoji, sydän emoji. My hot pics inside. Syv sydän emoji, tommonen. Hei, Jusujoni, want a... Pari, tää on hyvä, tää on sensuroitu. Muuten menis mainokset. Want a buddy tonight or someone to talk. Hyvä englanti. New buddy photo request. Sara has unlocked her private pics for you to see. We have her picture. Can't we have images? Click here. Ja sitten tässä on gifi, missä joku muija uh, kylpäammeessa tverkkaa, mutta me ei voida obviously näyttää sitä teille, koska YouTube. Kirosanat on sensuroitu, mutta sähköpostissa on nude. Oho. I believe in free expression through oral and written word. Word. There is nothing I wouldn't. Ok. Ja ilmeisesti uh, toinen Victoria. onko tää sama Victoria? Onks tää sama muija? En mä tiedä, ei se näytä samalta, mutta se on lähettänyt täsmälleen saman viesti, mutta eri kuvalla. Mikä juttu tää on, että niin kun, nää kysy, että haluanko mä uh, unsubscribe? Haluuks ne vaan, että mä klikkaan tätä viruslinkkiä? Tämmöistä linkkiä haluat, että mä klikkaan? Jussu Joni, we need your confirmation. Pornhub. I am married. Eikö sinun on kaksi ääriäkin? Married. But I need your cock. Ja sitten fa. Siinä on vaan fa. <laughs> Exciting news, Jussu Joni. You have a new message video from Maya. I sent you the video you asked me. En oo pyytänyt mitään videoita. En oo syönyt keksejä. Miksi? Nää ei jaksa käyttää aikaa siihen, että nää opettelis kirjoittamaan. Mutta kiitos Maija27. Help me distribute my 12 million to natarian. 61 year old woman, South African married. In summary, I have 12 million US dollars, which I deposit in a security, security company in Cottony Beni Republic as a family treasure and artifacts. Please, I want you to note that what the security company does not know the real content to be money and I want you to assist me in claiming my content and distributing the money. Mulla on semmonen fiilis, että jos sulla olisi 12 miljoonaa, niin sun ei tarvis laittaa sähköpostia random ihmisille siitä, että sä saisit ne rahat lahjoitettua johonkin, mutta I mean, kukin taplaa tyylillä. Download messages. Mä, mä en tiedä uskallis mä klikkaa tätä. Jusu Joni, want to date me? Exotic Russian women are waiting for you. Watch video of Russian and Ukrainian woman. <laughs> Tommoinen emoji. Get a hot date with Russian beauties. Am I your dream love? We have the hot Russian woman. We have the pics of hot Russian woman. Speech empowerment. Onks tää kirjoitettu muuten komiks? Siis tää on impact se meemifontti. Ja sit tää on Comic Sans. Professional designer at work. Varmaan tää on, mä lyön vaikka vetoa, joku Nexus King on tehnyt tuon sähköposti. Naked Anna. Tässä on vaan tämmösiä emojeja, niinku tässä ilmassa. Tässä ei oo mitään niiden takana. Karissa van your Skype soon. Mutta, öö, tyhmänainen. Ei kukaan käytä skypeä Hei! Ei kukaan käytä skypeä enää. Ei kukaan. Huukapit vitkarissa? En jossa... Jos nainen ei käytä Discordia, se ei oo sun ajan arvonen. Lisäksi mä just tajusin, että mä unohdin pistää kuvausvalon päälle. Onks nyt... Nyt toisi niinku huomattavasti parempi tää kuvan laatu. Professional YouTuber. Tyyliin. Kuuden vuoden kokemus näkyy. Semmonen sähköposti. Tästä nyt saa vielä vähemmän selvää. Mitä te ootte tehnyt, jätkät? Do you like kurvi females? I am drunk and super horny and want to talk and ultimately get to know. Nää. Jusu Joni, suspicious login activity Detector Ja sitten... Aah, pöks, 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 pöks. Jotkut alienit vaan yrittää laittaa mulle spämmisähköposteja ja skämmätä mua. Ihan oikeesti. Mitä tää on? Näitä on hyvin paljon, hyvin paljon. Mutta nää näyttäis olevan tämmöistä täsmälleen samaa Joko se on, ne yrittää... Öö, ne vaan yrittää saada multa rahaa. Tavalla tai toisella. Ja nämä on niin kun pornhub lähettää tämmöisiä sähköposteja, joo. Ait. Tarinan opetus. Älkää klikatko öö, sähköpostissa tulevia linkkejä, koska niistä voi tulla virus. Ja näin.